tosi hyvä idis sun tää reissu. Lapsilla on kivaa ja meillä yksinhuoltajilla on mukavampi reissata porukassa. Nelistäänkö te olitte? Joo, minä, Paavo ja Enni ja Terttu. No mitä se mies siihen sanoo? No mitä se nyt sanoisi? Eihän ne ollut enää vuosia yhdessä. Sitä paitsi se asuu jossain köpiksessä. Tekee koruja. Ei ole nähnyt Terttua varmaan puoleen vuoteen. Teillä ei ole mitään. Ai niin kuin mitä? Että teillä ei ole mitään. Niin kuin Ennin kanssa. Onhan mulla ystävät. Niin kuin vaikka sinä. Skol sille. No ei todellakaan. Hyi hitto, iskä!